parempaa kaivaa kuin mokkai. Tanssittu ei pitkin yötä, illoin riitti uuden työtä, kapaloissaan kehitys köllöttää sai. Toissa oli Viipurissa, Karjaisten kaupungissa, siellä vanhat vaihtuivatkin uusiin sädeliin. Tanssia sai siellä aina, arkena ja sunnuntaina. Helppo oli tiensä löytää, kohti oikeata pöytää. Jospa joku kiesi, ei, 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 toinen sanoi heti hentilmein. Sellainen oli Viipuri, sellainen oli.